toimia. No niin! Kaikki hyvä loppuu aikana, niin myös tämä. Viimeinen biisi lienee kaikille selvä. Tässä kohtaa haluaisin muistuttaa teitä. Ja huolimatta siitä, että olette kaikki tulleet katsomaan minua, joka on luonnollista. Ja päällikkö on kuitenkin Mikko, Matte, Markku ja Teemu. Ja rakkaat ihmiset muistavat tämän ihastuttavan kollektiivin. En hae viinaa. Rikkaan miehen James Labrie! Joo. Hanta, juotte itse. Minä en... Mä olen 40, mä en juo enää viinaa. Kiitos. Kun sä oot 50, sä elät uutta nuoruutta. Tarjoa ne yleisölle! Ja sit soittaa viimeinen biisi. Ladies and gentlemen, kiitos paljon! Across the Snows! Mutta silmissä viha polttava kuin kiua!